Apinan raivolla. Tää tulee mestariraasto ja 15 kilsan lenkki. Vai kuinka pitkä lenkki sulla on? Ihan 500 metriä. 500 metriä sit se kääntyy. Eikö tää 20 niin tällaisissa maastoissa. Ei mitään, palaillaan myöhemmin. Moro. No niin, Taresta lähti hiukset pois. Eiks näytä hyvältä? Näytäpä meikäläistä niin mun tyyliä. Kyllä tuli takalasta nuoren miehen näköinen. Vähän nuori edelleen muutenkin. Tolla kampauksella 20 on paperia. Niin, uskaltais vaan lähteä kokeilemaan maratonia. Niin. Tässä näin. Mennään ulos parturista tosiaan. Siinä on hieno seinämaalaus. Joku ravintolan seinä näköjään. Tässä rannalle tullaan tänne kahvittelemaan tosiaan sitten ton parturin jälkeen. Niin. Täältä löytyy merta jostain, jos netin löytäis ja kahvin paikan. Niin. Sieltä make on. Koska on täällä nettiä, en tiiä. Mitä? Joo, mä kuvailen vähän tässä samalla. Niin. Sitä nettiä löytyisikö tässä samalla kerralla. Niin. Katsotaan miten käy. Siellä on miehiltä lähtenyt 10 vuotta ikää pois. Niin. Aina. Yhdellä parturireissulla ainakin. Niin. Missä se ravintola? Ei tuolla ole. Onko? Jälleen Miika takala. Joku oli sanonut, että meikäläinen ei syö, mutta kyllä mä syö. Eri asia, että kuinka terveellisesti mä syön. Energia tässä ainakin on kuitenkin ihan kysymys ihan yksi. Näyttääkö mies anorektikolta? Näyttää. Nahkaa kireä. Kahvin ääressä. Se ei ottanut kakkua ollenkaan. Se lairuttaa. Sillä on kevyt päivä tänään. Niin, siinä 15 kilsan lenkin jälkeen se ei syönyt oikeastaan mitään. Yksi päivä. Rasvan polttopäivä ilmeisesti sitten menossa selkeästi. Kahvit kahviteltu. Nyt pitää lähteä rötvää uima-altaalle. Parin tunnin sessio ainakin Markula edessä. Mulla on ehkä vielä iltalenkki, niin ei viitti niin paljon löhöillä. Voi väsyttää auringossa oleminen. Täällä meidän kun nettiä päivittämässä, niin hotellin aulassa, mitä mä oon harrastanut kohta viikon verran. Ja yli viikon jo, ainakin 10 viestiä on tullut jo laitettua niin nettiin. Että täällä näin 10 euroa maksaa 10 tuntia, että ei mitään ihan ilmaista puuhaa, mutta kuitenkin tullut pyriteltua. Ovi lukkoon ja kuningasyöttäjät lähtee käymään kahvilla ennen treeniä, niin parin tunnin päästä taas urheilukentälle. Kahvi piristää ja virkistää aina. Aina ainakin on toiminut ihan hyvin. Siinä on ollut meikäläisen päivälukemista. Ihan hyvä kirja. Lopez Lomongista. Amerikkalainen nykyään Sudanista. Lost Boy, niin sanotun sisällissodan tämmönen uhri. Ihan mukava luettava. Nyt tässä kohta lähdetään, ruvetaan valmistautumaan treeniin. Pidetään kompressiosukat jalkaa ja toivotaan, että tää rakkolaastari pitäisi. Tuohon tuli vähän, tuonne tuli rakkoa ja sitä on nyt suojattu. Että toivotaan, että ei mene pahemmaksi enää. Pari päivää leiriä jäljelle. Täältä tullaan Suomeen sitten sen jälkeen. Kerropa Markku, minne ollaan menossa. Puerto del Rosarion stadionille. Jälleen kerran, etoja iskemään jälleen kerran. Maanantaina oltiin viimeisenä. Tiistaina. Nyt ollaan taas, niin tiistaina viimeisenä. Taas hyvä uudestaan. Pulmoni pois taas. Kyllä. Päästiin
sitä omaa reeniä ja yleisurheet omaa. Kello on 5 ei ole vielä tullut niin varsinaisia yleisurheilijoita, mutta ehkä pikkuhiljaa kuitenkin. Nekin tänne iskeen. Markku täällä valmistautuu ja kiskoo päälle ne vetokamoja. Uudet iskemättömät, melkein iskemättömät Adidakset. Lähdetkö se Make työntää jo? Pakko laittaa kolmosta. Kolmosta rattaa, niin muuten joo. Mulla on vähän sama kans ne. Siirrytään se. Ei, viittisikö siirtää? Voidaan mitäs siirtää jos? Siirrytään. Niin, eikä se onnistu. Vähän maali kyllä ees. Markku iskee jo vetoa uudella kilpailupaidalla. Paikallinen tää Huona antoi viime kerralla ne omat paidat. Make, miten sun reini meni? Paremmin kuin odotin. Elikkä? 3-4 sekuntia kovempi keskivauhti mitä viikko sitten kaksenaisissa. No niin, kunto on selkeässä nousussa. Kunto on selkeässä nousussa, ei tiedä mihin vielä johtaa. Niin. Johtaako Vetirani MM-kultaa vielä tässä jossain vaiheessa? Selvä, annetaas ne olla. Kuvaapa mua taas, niin mä vedän vähän tuossa hölkkäilen. Niin. Mä lähden kävelemään linja-autoasemalle hölkkäälle, niin Miika saa tehdä rauhassa vitosen loppuverkan. Rata on mitä parhain, olosuhteet mitä parhaat, miehet mitä parhaat. Niin, kunto on rauta. 15 kertaa. Täällä ollaan Rosarion bussiasemalla. Bussi lähtee 10 minuutin päästä. Aloitusjuomaksi Fantaa ja vähän kuntopiiriä tässä tehtiin. Mä tein selkeä ja vatsoja treenin jälkeen. Niin palautuu ja selkäkin tykkää, että tämä on tämmönen näköinen tää odotusaula. Ihan niinku kohtuu viihtyisen oloinen. Niin. Hiljasta on tähän aikaan. Lämpötila 24 astetta huomenna. Bussiin mennään tästä näin. Päästään Korraleokseen. Se tolla bussilla.